tiukka peli oli, että just oli maaleja aika haastava tehdä, että tuntui, että paikkoja ei pystytty luomaan ihan sillä prosentilla, kun kaveri loi, että tuntui, että kaveri oli koko ajan vähän niin kuin niskan päällä pelissä, että haastavaa oli ja etenkin tosi tiukkaa ja ehkä niin kuin heidän pelityylille sopiva pelitempo oli tänään, että tuntui, että ei oikein päässyt antaa niitä kovia yksikkösiä niin hyvin, että tytöt on aika liukkaita tuo kentällä, niin ehkä se jäi vähän uupumaan meitä, semmoinen kovuus ja pelin käännös, että haastava peli.